Psalmi 2. Luen sen nyt tämän 1992 käännöksen mukaan. Otsikkona tässä käännöksessä Herra ja hänen voideltunsa. Miksi kansat kapinoivat, kansakunnat juonia punovat? Miksi kuninkaat nousevat kapinaan, hallitsijat liittoutuvat keskenään, Herraa ja hänen voideltuaan vastaan? Me heitämme pois ikeemme, katkomme orjuuden kahleet. Hän, joka hallitsee taivaassa, nauraa. Herra pilkkaa heitä. Hän puhuu heille vihassaan ja kauhistuttaa heidät kiivaudellaan. Minä itse olen asettanut kuninkaani Sioniin, pyhälle vuorelleni. Nyt kerron, mitä Herra on säätänyt. Hän sanoi minulle, sinä olet minun poikani, tänä päivänä minä sinut synnytin. Pyydä minulta, niin saat kansat perinnöksesi, ja maan ääriin ulottuu sinun valtasi. Sinä alistat kansat rautaisella valtikalla, murrat ne kuin saviastiat. Tulkaa siis järkiinne kuninkaat, ottakaa opiksenne maan mahtavat. Pelätkää Herraa, palvelkaa häntä. Vaviskaa, kohottakaa hänelle riemuhuuto. Tervehtikää poikaa hänen voideltuaan. Suudelkaa häntä, muuten Herra vihastuu teihin. Ja te suistutte tieltänne tuhoon, sillä hetkessä syttyy hänen vihansa. Hyvä on sen osa, joka turvaa häneen. Tälle psalmille voisi antaa myöskin otsikon Jumalan poika on kuningas. Eli tämä hyvin selkeästi on messiaaninen psalmi ja kuvastaa Jeesusta. Nämä kaksi ensimmäistä psalmia, psalmi 1 ja psalmi 2, kuuluvat hengellisesti ja temaattisesti myöskin yhteen. Ensimmäisessä psalmissa kuvattiin vanhurskaiden onnea ja jumalattomien kohtaloa. Ja tämä toinen psalmi taas antaa vastauksen esimerkiksi klassiseen kysymykseen, miksi pahat ihmiset menestyvät. Ja psalmin vastaus on yksinkertainen, jumalattomien ilo on lyhytaikaista. Tämä psalmi 2 kuvaa tapahtumia Jeesuksen toisen tulemuksen koittaessa. Messias kuvataan Jumalan poikana, joka avaa tien autuuteen, ihan niin kuin psalmissa 89kin sanotaan. Evankeliumissa Jeesuksen kasteen yhteydessä taivaasta kuului ääni, joka yhdistyi tähän psalmiin. Siinäkin sanotaan, minun rakas poikani. Ja toisaalta myöskin Jesajan 42.1 sanoo, kuvastaa Messiasta, johon olen mieltynyt. Eli silloin se evankeliumin, psalmin ja myöskin Jesajan kirjan lauseet ikään kuin yhdistyvät tähän kuvaukseen. Tämä osoittaa, että Jeesus tiesi jo toimintansa alussa, että hänessä Jumalan poikana ainutlaatuisella ja ehkä yllättävälläkin tavalla yhdistyi messiaaninen valta ja toisaalta kärsivä palvelijuus. Ja tämä kombinaatio oli Jeesuksen aikalaisille hyvin vaikea ymmärtää. Toissijaisesti psalmi voidaan ajatella toki myös heijastelevan Daavidin tuntoja ja ajatuksia hänen kuninkuutensa alkuhetkinä. Tässä on jonkinlainen viittaus myöskin toiseen Samuelin kirjan lukuun 5 jakeeseen 17. Kun filistealaiset kuulivat, että Daavid oli voideltu Israelin kuninkaaksi, he lähtivät liikkeelle käydäkseen Daavidin kimppuun. Ja tämä varmaankin heijastelee myöskin näitä tuntoja Daavidin mielessä juuri tuolla hetkellä. Tämä psalmi alleviivaa Jumalan suuruutta. Vanhurskaidenkin tulisi iloita vavisten. Vastaava lausahdus löytyy myös Jesajan kirjasta 33.14. Ja onkin niin, että nöyryys on tärkeä osa pyhityselämää. Jeesuksen toisessa tulemuksessa Jumalan viholliset Goog ja Maagog tuhotaan ja Jumalan valtasuuruus tulee todistettua koko maailmalle. Aivan Daavidin sanoin voidaan lausua myöskin näin, niin kuin on kirjoitettu ensimmäiseen aikakirjaan, lukuun 29 jakeeseen 11, sillä Daavid sanoi, sinun Herra on suuruus ja voima, kunnia, kirkkaus ja valta, sillä sinun on kaikki, mitä on taivaassa ja maan päällä. Sinun on kuninkuus, sinä olet kaikkea muuta korkeammalla. Kuitenkin on niin, että ihmisillä on luontainen taipumus niskoitella luojansa vastaan. Tuo jakeen 3 kapinointi. Me heitämme pois ikeemme, katkomme orjuuden kahleet. Se kuvaa haluttomuutta alistua Raamatun elämää suojelevien ohjeiden noudattamiseen. Kun sitten nämä maan kuninkaat ovat nousseet kapinaan, Jumala tyytyy vain istumaan rauhallisena. Ihmisten kapinointi ikuista taivaan kuningasta vastaan on hieman ehkä tosiaankin trakikoomista. Jumalattomat eivät ymmärrä,
että Raamatun ohjeet eivät ole elämää kahlitsevia, vaan Jumalan perheen rakkauden siteitä, jotka johtavat yhteyteen luojansa kanssa. Jumalattomat luulevat, että kun he katkovat nämä kahleet, niin he ikään kuin vapautuisivat. Jos he tarkoittavat näillä orjuuden kahleilla esimerkiksi Raamatun ohjeita ja neuvoja, ja vaikkapa esimerkiksi avioliittouskollisuutta, ja luulevat, että nämä kahleet rikkomalla ihmiset pääsevät vapauteen, niin he erehtyvät todella pahasti. Vaan nämä Raamatun ohjeet suojelevat ihmistä. Aina kun Jumala kuvataan istuvana, niin kuin tässäkin psalmissa, silloin halutaan korostaa Jumalan ikuisesti pysyvää, järkkymätöntä hallintavaltaa. Kansojen ainoa pelastus on Jeesuksessa Messiassa. Häntä tulee pelätä ja palvella, vavistaa ja ylistää. Hyvä on sen osa, joka turvaa häneen, niin kuin tässä viimeisessä jakeessa sanotaan. Käännös vuodelta 1933 kirjoittaa, autuat ovat kaikki, jotka häneen turvaavat. Tai tässä uusimmassa psalmien käännöksessä 2024, onnellisia ovat ne, jotka turvautuvat häneen. Tämä psalmi 2 välittääkin meille Jeesuksen ylösnousemuksen riemua. Se on kristologinen psalmi, jonka sanoja lainataan Uudessa testamentissa sillä Jeesuksen kasteen yhteydessä ja myöskin ylösnousemuksen todisteina. Psalmit kuvaavat kristityn suhdetta Jeesukseen, jonka nimessä jokaiselle tarjotaan pelastus. Jeesus on psalmeissa kuvattu vanhurskas kuningas, joka hallitsee taivaallisessa Jerusalemissa. Aivan niin kuin tuossa jakeessa 6 sanotaan, minä itse olen asettanut kuninkaani Sioniin, pyhälle vuorelleni. Tai minä olen asettanut kuninkaani Sioniin, pyhälle vuorelleni. Aika samanlainen sanamuoto kaikissa käännöksissä. Kristuksella on nyt kaikki valta, eikä meidän tarvitse pelätä ihmisiä eikä mitään tämän maailman vihaa. Ilmestyskirja 12, jakeessa 10, siinähän kuvataan tällaista vihaa, joka kohdistuu kristittyjä ja hänen seurakuntaansa vastaan, mutta Jeesus on voittaja ja kunnian kuningas. Meidän ei tarvitse pelätä tämän maailman vihaa eikä tämän maailman ihmisiä. Tämä psalmin sanat, sinä olet minun poikani, tänä päivänä minä sinut synnytin, lausuttiin Jeesukselle tämän kasteen yhteydessä. Siitähän evankeliumi kertoo Matteus 3 ja samoin Luukas 3 luvuissa. Ja näin onkin, että jo Jeesuksen kasteen yhteydessä profetoitiin Jeesuksen tulevasta taistelusta syntiä ja iankaikkista kuolemaa vastaan. Psalmi 2 todistaa meille, että Jumalan poika on totisesti kuningas. Aamen.